Yo, PK Story. Yeah. Itellä paskaa ehkä PK luonut liikaa. Jäänyt monta kertaa kiikkuu, huonees juonut viinaa. Bladen luomu priimaa sekä BB22. Flipannut turista asioista, pääs kuuluu napsnaks. Kaiken sääntöjen vastases meikä jäi kiinni. 4 kuukaut putke PK, lussi meikä päivi. Ilman loma, siksi otin väli loma. Ei osanne leikki somaa, vaan poika vittu kova. Ei ollut motivaatio olla muhoksel kiltis, vaik normaalisti oli aina ihan killis. Ennukka korkealla suku alkoi aukka turpaa. Oja persen nuoleminen vittu miten turhaa. On järpää lapsi pistän aina vastaan, vaikei siitä itse tullut ku aina vaan paskaa. Nussi pari muja vaik parisuuteen kielletty. Pomot mun turhii asioita alas aika paljon nieletty. Soitti yhdellä mujalla se mut ollut aina 6 päivä tai 2 hatkon sit taas putkas. 91500 tervetuloa muos. Ongelma on nuoret täällä omo elämässä tuhos. Oulujoen PK melkein kuu vankilaa. Eikä sua muualle täällä ku Limingava hankita. Säännöt on ku tarkoitettu pikku lapsi luokittelee suut päiden nuoreks vittu hatsil. Kameroit joka kulma ei saa olla vittu edes rauhaas. Lähet hatka kävelee et pääse kovin kauas. Welcome Oulujoen PK. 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 Kerran hatko Linnamaan Prismos löys TV kuoses väli liian överiks. Omat asiat menee turhi putkareissu oli poliisin laitokseen. Sitä ei voida sanoa mikskä vittu kultakaivokset fakte. 91500 48 € kuukaudessa sai siitä rahaa. Et päivät pitkät istut yleisis tai huonees. Maka omas vuotes osut ei käänny sun puolees vaan pomon shittiin. Niille selittää ei oo lomil meno kun liikaa nuoril kova esittää. On kyllästynyt näitten kusipää touhuu. Hatkol viime vuonna joutu viettää budipään jouluu. Ei pysty ees käymään rauhas kouluun. Kun liikas se silmätikuks heti luokas joutuu monet kerrat lentänyt luokas ihan turha ulos. Syyt ei tehnyt tehtäviä tai jotain muuta muka uhos. Kiinni pito ilmaa, mitä hyvä syytää. Jos ot silmätikku on turha mitä pyytää. Nää yrittää saada muut niille alistuu. Mut se on turha on tullut väärä poika valittu. Teko pyhät ihmiset sekä teko pyhä paikka. Pistäkää mut Limingaan suljetulle paikka. Siellä pysty siis entä olla normaalia. Vanois virheest noi huutaa vieläkin mun korvaani. Welcome Oulujoen PK. Welcome Oulujoen PK. Welcome Oulujoen PK. Welcome Oulujoen PK. 91500 91500 tervetuloa muos. Ongelma on nuoret täällä oma elämässä tuhos. Oulujoen PK melkein kuu vankilaa. Eikä sua muualle täällä ku Limingava hankita. Säännöt on ku tarkoitettu pikku lapsi luokittelee suut päiden nuoreks vittu hatsil. Kameroit joka kulma ei saa olla vittu edes rauhas. Lähet matka kävelee et pääse kovin kauas.